Moi ja tervetuloa. Nyt oli tuo Dorka ilme. Moi ja tervetuloa Skattalle. Tän jakson aiheena on tutustua vähän mun nykyiseen asiakkaaseen, Die Luusiin. Tulette tapaamaan Tainan, sun perustajan ja toimitusjohtajan, sekä Rasmuksen, joka on firma CTO. Tervetuloa mukaan. Mä oon Taina Sipilä. Mä oon Die Luusin toimitusjohtaja. Musta on tosi hassua, kun sä sanot meitä asiakkaaksi, kun sä oot yksi jengistä. Niin. Ja Die Luusi on perustettu 1,5 vuotta sitten. Ja oikeastaan siitä lähtökohdasta, että mä oon nyt yhtä pilviyritystä rakentanut mun pikkuveljen ja nyt 50 muun ihmisen kanssa tässä 10 vuotta. Ja siellä oikeastaan nousi niitä tarpeita, mitä me niinku lähdettiin tässä nyt niinku Die Luusissa taklaamaan. Jotenkin niinku kaipas koko ajan sitä, että kun tulee aamulla töihin, niin mä haluan tietää, missä mennään. Katsoa, että mitä ne oikeasti, miten myynnissä menee, miten konsultit on buukattuna, miten on kassassa rahaa, kaikki tää. Näyttääks tää miltä, että mä oon näin? Ehkä mä oon näin. Joo. Nyt on hyvä. Me tehdään business dashboardeja, oikeastaan niin kuin kevyimmillään niitä business dashboardeja, eli kootaan eri järjestelmistä, CRMistä, talousjärjestelmistä, mitä halutaan seurata yrityksessä, ja rakennetaan niin kuin sellaisia selkeitä näyttöjä eri tarkoituksiin, eli johtoryhmä haluaa seurata, missä mennään, tiimeissä seurataan vaikka viikoittain tiimipalavereissa, sitten jokainen ihminen haluaa myös katsoa niin kuin itse sitä. Die Luusi oikeastaan huutaa sitä, että missä menee hyvin, missä menee huonommin tai missä pitäisi niinku reagoida. Niin, siis halutaan niinku auttaa sitä päätöksentekoa, reagointikykyä. Niin, ja organisaatiossa. Hyvin ja huonosti tavallaan indikoituu niillä suoraan väreillä käyttöliittymästä. Joo, kyllä. Just niitä, mitä sä teet. Kyllä, niitä on tässä. Joo. Mitä sä tykkäät olla täällä? No, se alkuperäinen 2 kuukautta on tavallaan niinku venähtänyt nyt 1,5 vuodeksi kohta, niin aika paljon tykkään. Kiinni. Nyt kun sä oot ollut täällä noin 4 kuukautta duunissa, niin mitkä sun fiilikset on tästä firmasta ja teknologiasta? Nää on oikeastaan kaikesta. No joo, siis tää on ollut siis tää alku niinku todella siistiä. Ja on ollut niin kuin ollaan puhuttukin, että on ollut kiva tulla hyvää tiimiä ja hyvät tyypit täällä. Ja sitten vielä tässä vaiheessa, kun se tuotetta voidaan vielä niin kuin kehitetään ja se kehittyy nopeastikin ja niin, kyllä. Rakennetaan sen päälle ja tulee uusia caseja ja kaikkea. Niin. Niin, mitä sä näet suurimpina teknisiä haasteina? No, tuossa on kyllä isompi juttu sille on se, että meillä on aika laaja tuki noille asiakkaiden järjestelmille, niin siinä on aika monta erilaista. Ja siinä on sitten se, että miten me saadaan se mahdollisimman hyvin toteutettu. Minkä sä näet tavallaan kilpailuetuna suhteessa siihen, että maailmalla on aika monta dashboardia tekevää yritystä. Mikä tavallaan Die Luusin erottaa siitä jengistä? No, siellä on niitä kevyitä dashboardeja, se online-työkaluja, mitä sä voit ottaa vaikka ihan projektikäyttöön tai pistää niin kuin nopeasti kiinni sun pilvisoftiin. Ja sittenhän on olemassa näitä business intelligence-ratkaisuja, mitkä on taas ihan eri käyttäjäryhmälle, että ne on niin kuin business-analyytikoille, eli niin kuin enemmän siihen datan pengontaan ja pyörittelemiseen, ja sieltä niin kuin haetaan niitä juttuja, mitkä on tärkeitä, mutta sitten kun on todettu, että on niitä tärkeitä juttuja, mitä pitää seurata, niin ne on sitten meillä Die Luusissa. Tosiaan Die Luusia pystyy käyttämään se ihminen henkilökohtaisesti, mutta se voi olla myös aulan seinällä ja johtoryhmän kokouksessa, screenillä. Joo, siinä se huutaa niin kuin tuossa aulassa, kun kyllä. Ei ole myynti tarpeeksi myynyt, niin siinä on punaista. Joo. Die Luusilla on nyt rekryt päällä. Muun muassa devaajia haetaan. Haetaanko jotain muutakin tällä hetkellä? No siis nyt tavallaan devaajia tarvitaan kaikista eniten. Ja just sen tuotekehitykseen ja asiakastoimituksiin, niin siinä on niin kuin kovin tarve nyt. Mitä tavallaan pääsee tekemään nyt devaajana, jos devaaja aloittaisi vaikka maanantaina? No siis lähinnä ajattelen, että toi mitä kuvittelee, on, tai siis mitä ihmisiä kiinnostaa, on se, että sen stackin kanssa haluaa tehdä niin kuin hyvällä fronttitekillä niin kuin hyvän näköistä käyttöliittymää. Ja sitten siinä on myös se, niin kuin se full stack JavaScript siinä. Niin, et ihan teknisessä mielessä siinä on niin kuin monta hyvää juttua, mitä niin kuin pääsee kokeilemaan. Jep. Ja sitten on myös toi
niin kuin pienissä jengissä, niin pääsee vaikuttamaan niin aika moneen asiaan. Ja sitten ainakin mua kiinnostaa yleensä, kun mä teen tuotetta, että se tavallaan näkyy se oma jälki siinä. Että et se menee niin kuin käyttöön ja sit tässä on niin kuin aika suoraa sitten palautetta myös, että et, miten se toimii ja asiakkaalta kuulee. Ja. Kiitos haastattelusta. Mä luulen, että me lopetellaan nyt tällä kertaa tähän. Kiitti teille, kun katoitte. Palataan ensi jaksossa. Mitä mä rupesin kaivamaan?